on taas se keväinen aika vuodesta, kun Pyhäjoesta lähtevät jäät. Täällä Kärsämäellä, keskellä Pohjois-Pohjanmaata, tämä on vuoden merkittävimpiä tapahtumia. Tapahtuma houkuttelee perinteisesti runsaasti ohikulkijoita sekä Kärsämään omia asukkaita. Kuulumisia vaihdetaan ahkerasti. Veden pinta on melko korkealla. Tämä talvi on ollut erittäin poikkeuksellinen, koska lunta on tullut erittäin paljon. Ja tämän seurauksena näin komia jäitten lähtö. Kyllä, pitää paikkansa. Oletteko aikaisemmin nähnyt näin komeaa jäitten lähtöä täällä Kärsämäellä? En ole nähnyt.